kyllä tää Jaliksen pelu on vaan niin tosi mukavaa. Niin on. Pelataanko yhdessä? Pelataan! Syötellään! No, anna tulla! Hyvä! Hei ääliöt, ketä te luulette olevanne? Ettehän te osaa yhtään pelaa! Hei, typerykset! Aina se on tuokin voittimassa. Ei välitetä mitään, jatketaan peliä. Joo. Hei pojat! Oi te pelaatte jalkkista! Saaks mäkin tulla? Mä olin joskus hyvä pelaaja. Mä pelasin jossain divarissakin. Totta kai! Aina kaivataan kokenutta pelaajaa. Mukavaa! Mahtavaa, tuu mukaan! Ai, nyt ne on ottanut tommosen vanhan käppäränkin pelaamaan. Hei! Vanhus, osaaks sä pelata? Pysyks sä pystyssä ollenkaan? Hei pojat, onks tää teidän kaveri tuo, joka huutelee tuolla? Pelaakohan se koskaan? Pääseekö se koskaan mukaan peliin? Otetaanko mukaan se peliin meidän kanssa? Joo, eihän sitä tiedä kuinka hyvä pelaaja se on. No otetaan, sitten voisi tulla meidän kaveri sen kautta. Hei, Nilkki! Haluatko säkin tulla mukaan pelaamaan? Me haluttais, että sä tulisit. Sä voit olla mun puolella. Hei, tää onkin hurjan kiva. Mä pelaan eka kertaa ja mä sain just tehty maali, jee! Porukassa on aina mukavampaa. Hyvä Niilo, mahtava veto! No niinpä, eikö se ookin kiva pelata yhdessä? Eikä tarvii haukkua toisia silloin.